Club, meillä on taikaa kimaltavaa. Ja tässä on Winx Club, meillä on voimaa lumoavaa. Ja Winx Club, meillä on taikaa kimaltavaa. Ja ystävät odottaa, laulat tanssia saa, kun me yhdessä ollaan, ei voi meitä voittaa. Winx Club, meillä on voimaa lumoavaa. Ja päiväisin kohotaan, liidetään, taistellaan, kun me yhdessä ollaan, ei voi meitä voittaa. Jim hyökkää armeijoineen kuningatarta vastaan, ja Unien maan henki pyytää Winxit rauhoittamaan tilanteen. Matt tunnistaa kuningattaren rakastamakseen tytöksi, mutta Jim tahtoo vangita kuningattaren ikiajoiksi. Vanhoja ystäviä ja uusia vihollisia. Helena ansaitsee uuden mahdollisuuden. Antoiko hän mahdollisuuden kykykisan nuorille, joiden unelmat eivät saaneet toteutua? Antoiko hän mahdollisuuden tälle saarelle ja sen asukkaille, kun hänen varjonsa valtasivat sen? Halusi pelastaa tämän maan, jonka sinä miltei tuhosit. Julistan itseni Unien maan kuninkaaksi! Jim! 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 Yeah! Huh? Et ansainnut tätä valtaa. Hei, mitä nyt, Jim? Oletko tosissasi? Helena on muuttunut. Hän ei ole enää uhka. Tahdotko tosiaan karkottaa meidät täältä, vaikka autoimme aina sinua? En pane valtakuntaani vaaraan, kun te veljeilette petturikuningattaren kanssa. Ei, Jim! Älä tee tätä! Tiedätkö mitä, Matt? Vaatisit kunnioitusta. Siitä tunnistaa johtajan. Winx-keijut eivät enää pääse Unien maahan. Tahtooko joku muu uhmata minua? Selvä. Sitten jatketaan. Sinä tuhosit hänet. Ei ole valoa. Ei ole toivoa. On vain pimeyttä. Samaa pimeyttä kuin sinun sydämessäsi. Pahoja tekojasi ei pyyhi mikään pois. Olen kuninkaanne, ja minä suojelen mikä maata viholliseltamme. Matt! Auta! Luotathan minuun. Olet erilainen kuin luulin, kuin rakastamani tyttö. En käsitä, miten voit tuhota tämän maan ja tehdä kaiken sen, mistä sinua syytetään. Miten saatoit? Mitä sinä etsit, Jim?
No niin, vauhtia. Matt! En voi. Voi, Matt! Auta! En voi! Olitpa hölmö, kun rakastuit häneen. Tuo surkea pelkuri ei ole edes puoliksi isänsä Peter Panin veroinen. Majesteetti! Pysy siinä, etten joudu iskemään uudestaan. Se ei auta mitään, jos tappelemme keskenämme, tiikerin Lilja. Niin, shamaani, olet jo hävinnyt. Ja kuningattaresi saa maksaa tekosistaan. Luuletko Jimia paremmaksi? Olet jo nähnytkin sen. Kuninkaan arvostus riippuu hänen teoistaan. Ja Jim ajattelee vain itseään. Hän ei tunne lainkaan armoa. Eikä hän ole kiitollinen niille, jotka häntä ovat tukeneet. Kuinka voit muka luottaa häneen? Winksit, oletteko kunnossa? Ihan huijattu olo. Miten Jim saattoi? Hän on oikeasti halunnut aina vain valtaa. Ja me autoimme häntä. Niin, me hölmöt. No jos hän luulee pääsensä pälkähästä, hän erehtyy pahan kerran. Kumpa pääsisinkin kohtaamaan hänet. Eipäs hoppuilla, pikkukeijuset. Kuningas karkotti teidät unien maasta. Pysyvästi. Ja me pidetään huolta, että pysytte poissa. Valmistautukaa taistoon! Etsikää, ne ei saa kadota. Jim, mitä sinä täällä? Mistä on kyse? Ei mitään hätää. Toin vain pikku lahjan. Tuo petturi! Emme tahdo häntä tänne. Hän pilasi jo laguunin. Ei huolta. Hän on menettänyt voimansa. Hänestä ei ole vaaraa. Miksi sitten toit hänet tänne? Pitäkää häntä silmällä. Hänen liittolaisensa voivat koettaa vapauttaa hänet. Se ei käy päinsä. Mitä Winksit tästä sanovat? Älkää heitä miettikö. He koettivat auttaa tätä noitaa. Hekin ovat siis pettureita. Se ei ole totta! Hiljaa! Jo riittävät nuo valheet. Onko teillä hänelle varmaa vankilaa? Korallityrmä. Vahva ja tuhoisa. Etenkin vuoroveden noustessa. Mainiota. Ei! Ette
Vahtikaa häntä alati ja tyrmätkää kaikki pelastajat. Miksei se ikinä väsy? Yritän hidastaa autoa. Tekna, olet Nero. Mihin se meni? Ehkä me eksytimme sen. Ette voi jättää minua tänne. Vuorovesi nousee. Jim sanoi tiukasti, että sinua on vahdittava. Ei. Päästäkää minut ennen. Tytöt, pitäisikö meidän vapauttaa tämä petturi? Ei takuulla vapauteta. Hän on ollut todella julma. Julma. Ei. Ei. Ilkeä. Lopeta. Loppusi koittaa. Niin, ansaitsemasi loppu. Älkää. Turha taistella vastaan. Anna veden viedä mukanaan. Päästä irti vain. Ei! Pois tieltä! Matt! Oi, romanttista. Pelastaja tulee. Ai ai! Mutta kukas hänet pelastaa? Meiltä. Koita kestää! Olen tulossa! Varo! He tulevat! Lopeta heti! En jaksa teitä enää! Emme tahtoisi satuttaa. Häivy nyt! Varoitan sinua! Ai, oletpa urhea. Mitä? Tule. Tule tänne. En... minä... Tuli tänne. Ihan yksin. Hänen vuokseen. Älä kuuntele häntä. Matt! Hän huijasi sinua. Hän petti sinut. Hän on ilkeä kuningatar. Julmuri! Julmuri... Matt! Älä kuuntele! Niin. Hän oli ilkeä. Armoton. Anteeksi. En tiedä kuinka. Matt! Mutta... mitä? Leikit on leikitty, Cindy! Oletko kunnossa? Olen.
Mene kauemmas! Ha! Olen oiva näyttelijä vai mitä? En epäillyt sinua hetkeäkään. Puijaat. Luulin, etten näkisi sinua enää. No, ehkä et ole unelmieni täydellinen tyttö. Mutta väliäkö sillä? En voi tukahduttaa tunteitani. Matt, olen... Ei tarvitse sanoa. Olet muuttunut, aistin sen. Kukaan ei uskonut minua. Olen tehnyt kauheita asioita. Meidän pitää todistaa kaikille, että Unien maan todellinen vihollinen on Jim. Kuules, poju. Suuria sanoja. Eksytimme sen. En olisi ihan varma. Analysoin tiedot varmuuden vuoksi. Tekna? Mittaan juoksumatkan ja krokotiilimiehen nopeuden. Tekna! Tänne päin! Ihanko tosi? Jäätkö mieluummin tähän? Tämä kostetaan. Mitä sinä touhuat? Kätken oman tuoksuni. Siten krokotiilimies ei haista minua. Luulin, että teit tuon minun takiani. Hän on ihan allamme. Ei ketään, Flora. Ehkä viimein eksytimme ne. No niin, nyt napataan ne. Nyt, Flora!
Miksi muka? Luulimme teitä ystäviksi, mutta ette kuunnelleet meitä. Me totellaan vain Jimmyä, meidän kapteenia. Sitäkö kapteenia, joka petti Smiin? Smee oli petturi niin kuin tekin. Mutta voisiko todellinen petturi ollakin Jim? Ystävänsä pettävä kapteeni ei ole todellinen kapteeni. Te päätitte luottaa Jimiin. Sittenkin, vaikka opetimme teille, mitä on olla oikea miehistö. Tiikerin Lilja! Etkö olekaan Jimin puolella? No, nyt tiedän erehtyneeni hänestä. Ei sitten hukata enää aikaa. Meidän pitää palata unien maahan ja pysäyttää hänet, ennen kuin se on liian myöhäistä. Hyvästi. Iäksi, poju. Näin sulle mä